Tervetuloa Pohjois-Suomen turvapuistolle tutustumaan vähän turvapuistoon, mistä on kysymys. Mun nimi on Olli Airaksinen ja mä oon touhunut tässä turvapuiston puitteissa useamman vuoden vähän tämmöisenä vuosina turvapuiston työrukkasena. Ollut rakentamassa tätä ja vetämässä toimintaa käyntiin ja sitten edesauttamassa tämän turvapuiston käyttöä. Turvapuistoa hallinnoitaan tämän puiston omistaa Pohjois-Suomen turvapuisto ry-yhdistys, jossa on sitten jäsenenä noin vajaa 70 erilaista työnantajaa, on yrityksiä, yhteisöjä ja yhtenä semmoisena keskeisenä juttuna tässä yhdistyksessä on ollut alusta lähtien se, että me tarjotaan tämä kaikille oppilaitoksille käyttöön ilman vastiketta. Turvapuisto on kokemuksellinen oppimisympäristö, jossa tarinoiden kautta puhutaan siitä, että mikä on työturvallisuuden ja työhyvinvoinnin ytimessä. Tämä on aiheena kestävän kehityksen näkökulmasta, niin tässä on erityisesti kysymys siitä, että kuinka hyviä työpaikkoja rakennusalan tai yleensäkin ottaen työpaikat on. Ja työturvallisuus ja työhyvinvointi keskeisesti vaikuttaa siihen, että kuinka pitkiä työuria on mahdollista pitää ja kuinka mielekästä työ on ja kuinka hyvin sillä työpaikalla voidaan. Itse turvapuistokierroksen ideana on semmoinen, että meillä on lavastettu tuonne turvapuiston rasteille erilaisia todenkaltaisia ympäristöjä, joissa sitten ryhmä kiertää ja vetää ja kertoo sitten tapahtumia, mitkä liittyy niihin työympäristöihin. Puhutaan vähän minkälaisia tapahtumavaaroja, mitä kuormitustekijöitä siellä on. Ja yleensä herättää ihmiset keskustelemaan, miettiä, ajattelemaan ja hoksaamaan sitä omaa roolia siinä työturvallisuudessa. Ja sitä, että ihminen itse tekee aika paljon valintoja. Ja monesti kysytään se, että miksi teet työsi, että miksi tekisin työni turvallisesti ja mikä sen merkitys on noin niin kuin henkilökohtaisellakin tasolla. Ja haastetaan vähän ihmisiä sitä miettimään. Tässä talotekniikkarakentamisen rastilla on lavastettu tilanteita, missä puhutaan ihmisen niin kuin kuormittumista erilaisista työasennoista. Ja meillä on tässä laatustyöesimerkkiä, missä työasennot ja työpaikan järjestys vaikuttaa paljon siihen, että onko kuinka paljon kuormitusta polviniveliin tai tuleeko molemmin puolista kiertoliikettä vai vaan toiselle puolelle. Ja nämä on sellaisia asioita tietenkin, mitkä on niin kuin tärkeitä miettiä ja suunnitella töissä. Muita esimerkkejä sitten, mitä tässä on, käsin nostaminen on tietenkin semmoinen aina kuormittava asia ja se, että kuinka paljon tarvitsee nostaa ja minkälaista nostotekniikkaa käytetään. Ja mitkä on tärkeää, että ihmiset oppii ja ymmärtää nuoresta alkaen, miten työt kannattaa tehdä oikein, niin se sitten pitkällä tähtäimellä vaikuttaa siihen työkykyyn. Aika paljon monissa työpaikoissa on kädet ylhäällä työskentely, joka kuormittaa sitä olkapäitä. Ja tässä meillä on lavastettu tämmöinen harjoitustilanne, missä asennetaan viemäriputkia kattoon ja sitten voi kokeilla sitä, että miten se kuormittaa se kädet ylhäällä työskentely, kun kiinnitetään kiinnikkeitä. Ja sitten on erikseen käytössä tämmöisiä ergonomia-apuvälineitä, tämmöinen exoskeleton, jota voi sitten se päällä kokeilla taas, että miten paljon kevyemmältä se tuntuu. Ja tässä on hyvä esimerkki asioista, joilla työympäristöjä ja työhyvinvointia ja työn kuormitusta voidaan pienentää, kun työpaikoilla, työyhteisössä otetaan ihminen huomioon ja mietitään sitä ihmisen jaksamista ja työkykyä. Ja pitää pystyä mahdollistamaan myös pitkät urat myös tämmöisessä niin kuin vasta fyysisesti vaativammissa töissä. Tällä rastilla sisävalmistusvaiheen aiheita käsitellään yleensä ja nyt sitten niin kuin työhyvinvoinnin ehkä kuormitustekijöiden kannalta täällä yksi keskeinen juttu on sitten erilaiset altisteet ja täällä puhutaan paljon kvartsipölystä. Eli kvartsipölyä syntyy kaikessa semmoisessa työvaiheessa, missä kvartsia sisältävää kiviainesta sahataan, leikataan, hiotaan ja tyyppiesimerkki esimerkiksi kaikki betonin kanssa työskentely on semmoista, missä sitten kvartsipölyä syntyy. Kvartsipöly itse aiheuttaa pölykeuhkoa, keuhkoahtaumaa, myös voi aiheuttaa keuhkosyöpää ja se on tietenkin semmoinen asia, että työpaikoilla sille ei saa määrättömästi altistua. Et tässä meillä on esillä erilaisia työvaiheita, mitkä on tyypillisiä semmoisia kvartsipölyn kannalta hankalia, haastavia ja sitten on esillä oikeita työsuoritteita. Ja tietenkin ydinasia on se, että itsessään sitä pölyä ei synnytetä tarpeettomasti, että on kohdepoistollisia laitteita, mutta sitten myös sen huomiointi, että miten työympäristöt on rajattu niin, että se pöly ei pääse leviämään ja miten sitten taas puhdistetaan ilmaa niin, että se ilmaan päässyt pöly saadaan pois sieltä niin, että sille ei altistuta. Et jos ajatellaan tässä vaikka työskentelytilannetta, kaveri tässä piikkaa betonia ja on suojaimet ja muut ihan ok, mutta sitten tässä vieressä on muita työntekijöitä, joilla ei suojaimia ole, niin tässähän tämä asia ei tältä osin menisi oikein. Että vieressä oleva holvihiontatilanne on paljon parempi, missä koko työskentely on sitten osastoitu ja alipaineistettu.